Brown korporaatiossa hetken kuluttua myös bändi, jota on sanottu enemmän Rolling Stonesiksi kuin Rolling Stones itse. Se on Primal Scream ja Pepper Box. No, mutta typerästi sanottu. No, on se aika hyvä, mutta näin. Ei kukaan ole hyvä, ei ole hyvä, ei ole hyvä, ei ole hyvä. Se on se tyyppinen aina. Niin, mä en ole skriinin vähän samaa asiaa kuin Stonesin suhteen. Okei, no mutta te olette vaikka se on hikinen kapla, mitä hän itse toteaa. Näin iltasin tänään vihde osuussa. Onko tietoa, onko Hakkarainen suunnistautumassa frakkiin, vaikka on vai tunnettu? Vai stailaatko teuvo luukaisesti niin aivan uuden luomuksen? Tiedättehän, kun Linnanjohdassa välillä näkyy näitä, jotka on semmoista varoja niin kuin rokokoa-aikaiseen erikoisuuteen, mitä me ei keksi vaikka laittaa. Mm. Se voi olla hienoa. Mutta eikö näette, kun on kiinnostaa Teuvo Hakkaraisen kohdalla, että onkohan tulossa Linnanjohdassa yksin? Kyllähän on tulossa yksi. Se olisi karmiva etiketti mukaan, jos hän ottaisi just tuon hoidon. Niin. Koska tietoa ei ole vain yhdellä esimerkiksi vakituista kohtaa. Niin, mutta entä jos meidän tiedot on vääriä? Sekin voi olla. Mutta siinähän pitää olla siis etiketin mukaan näkö, että ollaan tarkkuusanassa osoitteessa järjestämään aikaa, jotta tämän voi ottaa tämän seuraavassa mukaan. Näitähän on nähty vuosien varrella. Kardinaali, munaus. Kriulöinen tulee mieleen Siiri Nordin kanssa siellä. Niin. Sieltä treenikämpiltä kaveriorkesterista mukaan, niin näin. Okei, täällä kyllä Teuvo Hakkarainen Iltasanomien sivulla vähän fiilistelee sitä, että jos jollekin kelpaa, niin löydän daamin, joka haluaa juhliin mennä, niin sitten eikö se ole semmoinen akkujen juhla muutenkin? Jos seuralaisilla on hienokku päällä, niin ne katsovat sitä, eikä minä saan olla vähän rauhassa. Se on hienoa, että tässä juhlitaan Suomen itsenäisyyttä ja sitä, että veteraanit ovat pitäneet maamme itsenäisenä ja voimme nauttia suomen kielestä, niin Teuvo Hakkarainen sanoo, että tämä on akkujuhla. Missä se on? Se on ihan lotattu. Erittäin arvokas kohdassa. Ja on tietenkin Teuvo tällä tarkoittaa sitä, että kyllähän se itsenäisyystä tai juhlien kattominen pääsääntöisesti televisiosta on sitä, että arvostellaan. Ja toivotaan, että kukaan kuulolle esimerkiksi saadaan nappaa. Sitten toinen asia, niin Teuvo kertoo täällä, että en ole tottunut tuollaisilla tittereillä olevan. Se on minulle hankala tilanne, sillä tähän asti olen tottunut olemaan vähän erilaisessa juhlissa. En tiedä, viittaako hän nyt näihin moottorikorkeammin jatkoon, missä hän on. Kyllä sielläkin pukuvuori kyllä. Ne on vähän erilaiset juhlat. Joo, mutta haluan muistuttaa tästä Hakkarainen sanoa. Että samalla, kun hän tajusi, missä juhlissa oltiin tänne kerhokoneen, niin hän häipyi sieltä. Hän ei tajuttu. Siinä meni vaan se muutama tunti ymmärtää se, että nämä nahkaliiviset kaverit eivät ole pelkkiin järjestyskuihin, vaan ihan täällä seurannut. Mutta ei kuka menneitä pystyneet sitä tekuja silmään. Joo, eikä siinä mitään. Siis se on hyvä vaan, että kovasin vaatuksi alle ja täys kulttu päälle. Yhdessä huudetaan siellä kovaa Marvin Dohe. Ja sitten hävitään takata hirveän. Mikäs se oli se nainen, jota sinne Teuvo lähti? Ei, se oli joku Teuvo kaveri. Oliko? Näin, ja se Teuvo sen sama, eikö sanottu ihan? Eikö sinä ole kaveri? Ymmärtääks, että saatte olla pitää paikkaansa, koska ei sitten nyt sen kunnan paikka. Ja sitten syntynyt jotain rahaa, kun on tarjottu jostain. Heikelä korporaatio. Kuin suukko naapurin rouvalle. Thank you.